Me ollaan Sinking Arc Tornio kautta Kemiistä Lappi-Ammen koulu ja soitettiin tuossa soitinyhtyeet ja bändit kategoriassa. No, koska nämä on tämmöiset kulttuurikisat, täällä on paljon porukkaa, tulee uusia tuttuja, paljon kokemusta ja näissä on aina mukava olla mukana. Se toinen oli coveribiisi ja toinen on sitten itse tekemä se syntymään kitaristin riffistä, joka oli sillä itsellä keksittynä jo aika sitten, rakennettiin sitten sen ympärille kokonainen biisi. No, me ollaan kahden muun jäsenen kanssa, me ollaan viime vuonna oltiin kanssa mukana, niin niiden kanssa vähän kauemmin ja tämän kokoopanon kanssa niin kuukauden verran ollaan soiteltu. Ja Red Leto ja 30 sekuntia marssi. Ja miksi? Se on sillä aivan uskomaton ääni sillä kaverilla ja niin biisit on kanssa jotakin aivan off this world. No, tosi hyvälle. Se meni hyvin, jännitti tietenkin vähän alussa. Varmasti kaikkia jännitti jonkun verran, mutta sitten päästiin lavalle ja eka riffi käyntiin, niin se on siinä. Loppu on sitten pelkkää ylämäkiä. Jykele ja otetaan Pinkille terveiset ja Ristolle. Ja Häkin Marialle, se on auttanut minua opparissa, jota minä olen täällä kirjoitellut. Ja ei kai siinä, Lappi on omaa luokkaa.